santaan ja rukkaset naulaan. Eihän tässä muukaan auta. Kohta varmaan täytyy somitella köyttäkin kaulaan, kun ei rahat riitä jukulauta. Ja kun ei rahat riitä jukulauta. Tilipussin täyttää kohta pelkkä veronauha. Tarpeeton on monellekin nyt jo soppakauha. Sama se on mitä tässä päivisinkin nyhjää. Kohta monen kuitenkin on potkaistava tyhjää. Eikö millään ole enää väliä? Pannaan pensselit santaan ja rukkaset naulaan. Eihän tässä muukaan auta. Kohta varmaan täytyy somitella köyttäkin kaulaan, kun ei rahat riitä jukulauta. Ja kun ei rahat riitä jukulauta, niin pannaan pensselit santaan ja rukkaset naulaan. Eihän tässä muukaan auta. Kohta varmaan täytyy somitella köyttäkin kaulaan, kun ei rahat riitä jukulauta. Ja kun ei rahat riitä jukulauta. Jos laittaa tunkin tuonne takapenkille ja toisen pään kattoo ja sitten vähän puppaa, niin äiti mahtuu siihen istumaan. Vähän sitten. Sehän on vaan 2 kuukauden ollut. Kyllä kai kaikki tietävät, että tämä tässä on meidän vävypoika. Kyllä, jota me yhdessä kaikki osaa suureen tuskaan. Muistan minäkin, kuinka kevään 60-luvulla tunsin tuskaa.